aurinko, herätä minut. Nyt! Oh, it's so fucking bright now! Fuck! Huumetukka. Huumetukka. Yeah. Heavy ass bitches. Yep. Raskas persä horot. 16. Oho. Siinä oli toistoa kerrakseen. Kerrakseen! Ei mitään hidastelu. Ylös. Herätys! No niin, yritetään herätä. Aurinko, herätä minut nyt! Oh, it's so fucking bright now! Fuck! Joo! Minä ja Bentley olemme saapuneet Powerfit Vantaalle treenaamaan sekä tuottamaan hieman... Vittu, tää aurinko paistaa! Sekä tuottamaan hieman kehonhuoltoa. Mulla on pientä ristiselän ongelmaa. Ja Peetu Lehmus on mun vakkari keonhuoltaja, häneen mä luotan, hänelle mä uskallan antaa oman kehon haltuun ja annan hänen tehdä temppuja ja taikoja mun kehoon, koska mun keho on mun instrumentti. Mun keho on mun instrumentti, mun työkalu, ja mä pidän sitä hyvää huolta ja mä en luota mun kehoa kenelle tahansa, koska huono manuaalinen terapeutti voi jopa aiheuttaa mulle loukkaantumisen. Mutta Peetu mä luotan aina. Ja mä tulin Peetulle ja tämän jälkeen Stabolis tulee mun kanssa tekemään tissi olkapääjumpan. Joten ei kai tässä muuta kuin siirrytään Powerfitille päin. Nyt sä oot Peetu telkkarissa. Haluat kertoa äitille terkkuja. Terveisiä äiti. Mä just kuinka kehun tässä videolla, että täällä on erittäin hyvä yhteensäkin, mutta kaikki heti hiljeni, kun mä laitan kameran käyntiin. Tuli ujokakka kaikille. Ja, mä ei oo totuttu julkiksi. Aha, niin. No. Jos Peetulle sanoo, että nyt tuli julkki sisään. Jaha. Ilmekkäin hätkähtänyt. Mä tulin tänne aina vikiseen ja sanon Peetulle, että aah, mua sattuu korjaa, mutta sit Peetu tekee. Ja sit mä oon kunnossa. Mut nyt, mulla on varmaan 6 viikkoa. Siis se tuntuu niinku... Tässä kohtaa se on tosi heikko olotila käytännössä. Elikkä mä en uskalla mavetta eikä kyykkää. Sitten jos mä vähän venytän, se jeesaa. Mutta vähän kaikki kieltoliikkeet on vähän pitänyt ottaa varovaisesti. Vähän semmonen niinku... Ja makuasennus on kans sama ongelma. Elikkä jos mä nukun, niin mä oon tosi varovaisesti laittaa jalan ainakin johonkin asentoon, että mä pystyn olla hyvin. Ja nyt se on vähentynyt tältä puolelta, mutta se on siirtynyt tälle puolelle. Että se täältä on ehkä sen jälkeen, kun mä otin yhteyttä pari päivää sitten. Mm. Että en oikein tiedä, mikä se on. Mutta ei se niinku sillä lailla se tai ei mitään, mutta se on koko ajan semmoinen, että varottelee jotenkin. Ja se on tässä lihaksen päällä ja se säätelee tänne sivuun nimenomaan. Okei, eli mä oletin, että mä saisin semmoisen rentouttavan hieron tänään Peetulta, mutta Peetu toikin mut tänne salille, eli mä pääsin mun omaa ympäristöä. Tää on hyvä homma. Okei, ensimmäinen. Tukijalka suoraksi. Tukijalka suoraksi. Eli sieltä ei tuu mitään twistausta, se pitää sen. Ja toinen jalka. Potku takaviistoa ulkokierroon. Kaikki muu pysyy suorassa, paitsi lonkka. Joo. Pieni kierto ja taivutus. Tää liike tuntuu siis hyvälle. Mä oon tehnyt tätä ilman
painoa, kehon omalla painolla. Tää on tuntuu tosi hyvälle. Tälleen mä niinku, aina kun menee tukkoon ja se on kipeä, niin mä tälleen mä sitä saan niinku elvytetty itse. Joo, ne nyt vaan painoa. Joo. Varpaat jää sinne niinku käsien väliin. Tässä tuntuu huomaan, että molemmat tuntuu tuolla vasemman puolella nyt. Joo. Ja nyt kun mä lähden viemään tässä, niin tässä nyt tulee se, että mä en uskalla. Okei. Okay. Sama kuin maastavirrassa näissä. Nyt tulee se, että se meikö silti vaan. Miltä se tuntuu? No, en mä tiedä. Vähän se tuntematon olotila. Okei. Okay. Ei kehä tottunut tuollaiset. No, mä teen vähän pienempi liike. Me siihen asti, mihin uskaltaa. Ja... Sitten sieltä ylös. Kiristää vaan vastaan tuossa. Joo. Eli se on semmonen kireyden tuntu. Joo. Se on tosi tiukka kireys. Se kireys tulee niinku... Se tulee joku seinä vastaan. Joo. Sitä haet sen kireyden sieltä sitä vasten rullaat se ylös. Huomaat se itse, mutta se menee jokaisella alemmas. Onks yläkroppa pitää väliä? Pidä siellä lattias. Sitten suorasi alaspäin, polvea alaspäin kanssa sinne. Noin. Pyrit saamaan sen takareidenkin kiinni sinne lattiaseen. Tuo vähän... Eikö se oo? Siinä on vähän tietysti... Mulla on perse niin iso, se ei mene. Mas. No vähän, että tulee, että sulla tehtyä tohon suuntaan mitä niin kuin liikettä ylipäätään. Nosta sit polvea ylöspäin. Ai okei. Okay. Niin. Pakki. Siinäkin se tulee lähinnä se jarrutus vai? Toi on nyt se liikesuunta oikeastaan, mikä... Et, kun säkin sanoit, että sun duuni on istumista. Joo. Ja sit jos sä meet tota, tai se mitä muuta sä teet, niin et se otit treeni. Niin. Niin. Tai kävely, siirtyminen paikasta toiseen, autossa istuminen. Siinähän se päivä menee. Jep. Niin. Et jos ei sulla missään tuu niin kuin tohon suuntaan, nyt tota niin kuin konsentrista liikettä. Eli kun näkee se, että sulla on, se jää tohon, niin kuin, tulee se maks 90 tohon lonkka niin koukistussuuntaan. Eli sinne jää vielä 30 astetta varaa, mitä se voisi tulla. Mutta eihän se niin kuin, että jos et sä koskaan käytä sitä, niin eihän se, tota, eihän se sinne mene. Tää tulee vähän paremmin tää puoli. Tää ei tunnu tuolta yhtään lonkakoukista. Niin. Tää ei kiristä missään. Kyllä. Niin sanotaan, että siinä vaiheessa on ihan sama, että kuinka paljon sä niitä venyttelet tai hierotutat, jos ei niitä käytä. Joo. Et ei, se ei niinku sitä pelasta sitä hommaa. Et ensisijaisesti lähtee nyt siitä, että ottaa sen käyttöön sen viimeisen 30 astetta sieltä. Joo. Eli rupeaa niinku kuormitetusti tekemään sitä koukistusta tohon suuntaan. Kyllähän se jossain kyykyssä tai hakissa tai tommosessa, niin jos sä meet syvälle, niin sä pääset yli sen 90. Mutta siinähän ne koukistajat lähinnä jarruttaa sitä. Eli se on sitten taas erilaista työtä niin, kuin tämä. Niin, toistoa sä oikeasti teet sitä liikettä sitten viikkoon, jos treenit alat kerran viikkoon. Se on 3 x 10. Niin. Oho! Älä kuvaa mun filmejä. Aksukin selvisi paikalle. 2,5 tuntia venäsin, mutta tota... Ja välillä hyvää kannattaa odottaa. Hyvää kannattaa odottaa. Nyt me tehdään hyvä reeni. Jep. Parempi olla hyvä reeni. Kyllä. Aksu päättää ensimmäisen liikkeen, mä päätän toisen. Tuota noin,
Ristikästä me Flysille lämmitellään. Mä luulen, että mä laitan musiikkia tähän, koska mä, tässä on niin paljon ei-musiikillista kohtaa. Elikkä nyt musiikki käyntiin. Kiitoksia, kun katsoit videon alusta loppuun. Muista peukuttaa videota, tilaa kanava ja nähdään heti ensi kerralla.